Iltaa. Milläs asialla sitä oikein ollaan? Voi paska. Suomessa riittää jo kysyntää sille, että hyvä kalastusopas oikeasti elättää itsensä ja elättää vielä aika mukavasti. Kivi, paperi, saks. Mä taisin voittaa. 7 Primeball Saga. Kun 1, Wide on 3, Anu hallitsee tilannetta. Kaksi järjestelmäkkoa toiseksi, kummallisen ykkösenä. 1, Wilden Free Anu. Kiva. Kiva, kiva. Kiva, kiva. Kiva, kiva.